No niin, siunattua lauantai-päivää teille. Useista on sunnuntaina, mutta nyt pidetään sapattia ja pidetään tilaisuutta. Tosiaan tämäkin on jollakin lailla tuttua maisemaa itselle. Olen pienenä äidin mukana näillä tonteilla ollut tilaisuuksissa ja silloin kun uskoon tulin, silloinkin täällä oltu ja oltu vielä lasten leirilläkin vähän vanhempanakin täällä mukana. Että kyllä täällä ja näillä seuduilla muutenkin täällä mennään vähän tonne päin, niin on 1900-luvun alkupuolella, sanotaan noin 100 vuotta ja vähän ylittekin täällä ollut valtavaa herätyksen aikaa. Jopa niin kovasti, että helluntaiherätyksen syntykin Satakunnan alueella on näillä tienoilla syntynyt. Että jotain mahtavaa täällä on ollut ja edelleenkin toivotaan ja odotetaan ja uskotaan, että vieläkin ne Jumalan pyhän hengen tuulet puhaltaa ihmisten sydämiin. Otan tuon toisesta kuninkaiden kirjan 5. luvusta muutamia ajatuksia sieltä 9. jakeesta eteenpäin. Tämä on varmaan ainakin niille, jotka enemmän sanaa lukee, niin vanhasta testamentista ehkä yksi tunnetuimpia kohtia. Siellä on tilanne, jossa Syyrian kuninkaan suuresti arvostava sotapäällikkö, sotasankari, tämä Naeman oli sairastunut tällaiseen ihotautiin, spitaaliin. Ja tiettyjen tapausten johdosta niin hän sitten sai ikään kuin tältä kuninkalta sellaisen, ei käskyn, mutta kehotuksen lähteä sinne Israeliin, Syyrian vihollismaahan, menemään sinne profeetan luokse, että jospa Jumala siellä ilmestyisi. Ja Naeman tuli hevosineen ja vaunuinen ja seisahtui Elisan talon oveen eteen. Nyt siellä ollaan kanssa täällä vähän teltan ulkopuolellakin on ihmisiä, ei kaikki ole sisäpuolella siellä. Elisakin ei siellä sai vieraita, ei siellä Naeman yksin tullut, siellä tultiin ison sitten miehinen ja vaunuineen sinne Elisan talon oven eteen ja Elisa lähetti hänen luokseen sananviejän ja käski sanoa, mene ja peseydy 7 kertaa Jordanissa, niin hän ruumiisi paranee entiselleen ja sinä puhdistut. Tässä tilanne mikä on, niin tähän nyt tietysti tällaiselle suurelle sotapäällikölle tuntui jo kaikkein ikävimmältä, ettei edes tämä profeetta edes vaivaudu tulemaan sinne katsomaan tätä suurta sotapäällikköä, vaan lähettää palvelijansa vaan sanan tuomaan. Mene ja peseydy 7 kertaa Jordanissa ja sinä puhdistut. Me näemme siitä, mitä tapahtui tällaisesta. Se voisi olla loukkaus kelle tahansa meille, kun menisimme sinne tapaamaan jotain henkilöä, eikä hän vaivaudu edes sieltä laskeutumaan alas ja tulen edes ovelle tervehtiin, vaan sieltä joku palvelija, palvelustyttö tai poika tai kuka onkaan, vaan sanoo, että isäntä käski sanoa näin. Silloin Naeman vihastui, lähti pois ja sanoi, minä ajattelin hänen edes tulevan luokseni, seisovan ja huutavan Herran Jumalansa nimeä, heiluttavan kättään sairaan paikan yllä ja näin poistavan spitaalin. Jossakin käännöksessä, että hän loukkaantui, tulisesti kiukustui. Loukkaantui, se on monta kertaa ihmisen elämässä tällaisia taipumuksia, että me helposti loukkaannut. Ei ainoastaan ihmiselle, joskus me voimme loukkaantua jopa näihin hengellisiin asioihinkin. Siellä Jeesus on, että autua se, joka ei loukkaannut minua.
Kuinka moni on loukkaantunut pelkästään evankeliumin sanomaan, siihen sanomaan, että ihmisen pitäisi mennä ja puhdistautua, taikka antaa elämänsä Jeesukselle, taikka saada syntinsä anteeksi, niin voi loukkaantua tällaiseen tekstiin tai sanaan. Tämäkin mies loukkaantui. Minä nyt ajattelin, että sentään tulisi vähän minun luokseni heiluttaa sitä kättänsä edestä ja suuri profeetta, että siellä kokisi tämän terveyden. 50 kilometriä nyt lähtee vielä Jordanille menee, kun tänne asti jo tultu. Mitä se Jordani sen parempi on kuin heidänkin maansa, joet tai jotkut muut. Niinhän sitä moni ajattelee, että mitä sitä nyt tarvittisi sitä Jeesusta siinä elämässä, eikö se kaikki muukin kelpaa, se hengellisyys ja uskonnollisuus, että eikö se ihan sama asia ole, mutta ei se sama asia ole. Eivätkö Damaskoksen virat Alpana ja Parpar ole parempia kuin kaikki Israelin vedet? Enkö voisi yhtä hyvin peseytyä niissä tullakseni puhtaaksi? Sitten hän kääntyi ja lähti raivoissaan tiehensä. Kuinka moni on lähtenyt joskus kiukuissaan, jopa hengellistä tilaisuuksista, ovet paukkuen lähdetty, että tänne en enää tule. Nyt oli niin loukkaavaa tekstiä tai sanoa. Ihmisillä monenlaisia ennakko-odotuksia ja käsityksiä, ja ne monesti estää jopa Jumalan pyhän hengen toiminnan. Ne voi estää se Jumalan avunkin, mitä ehkä sisimmässä on odottanut ja ajatellut, jospa se Jumala auttaisikin minua. Ei Jumala aina toimi kaavamaisesti, ja Jumala ei yleensäkään tarvitse ihmisiä siinä tekemisessään. Me joskus saamme olla välikätenä, mutta aina ei tarvitse. Ei tarvinnut Elisan laskea käsiänsä päälle, vaikka Jumala sitäkin voi käyttää näitä. Siellä Damaskoksen virat, eikö ne ole yhtä tehokkaita, parempia kuin Israelin vedet? Niinhän se ihminen ajattelee monta kertaa. Miksi sitä pitää juuri saa Jeesuksen veren puhdistava voima olla? Eikö se auta, kun käy, on siellä lapsena kastettu ja käy ehtoollisella, niin eikö se nyt auta? Mutta ei se vain auta, se tarvitsee mennä sinne Jordaniin. Sinne Jeesuksen armon mereen sitä vaaditaan ihmisen menevän. Eikö auta, kun peseytyy niissä? Ei ole kuin yksi, missä ihminen voi peseytyä synnin spitaalista. Se on tämän kansan, ja ei ainoastaan tämän kansan, vaan tämän maailman suurin epidemia. Vaikka joskus luetaan, että luetellaan, mikä on nyt suuria epidemioita, niin se on synnin spitaali. On kaikkein suurin epidemia, mikä tässä maailmaa vaivaa ja on esteenä ihmisen hyvinvoinnille ja siunauksille. Se on synnin spitaali. Ja siihen ei löydy kuin se Jordanin virta, minne voi ihminen uppoutua Jeesuksen armon vereen. Ja silloin lähtee kaikki tällaiset pois. Tämä mies, sitten hän kääntyi ja lähti raivoissaan. Suuttui tulisesti, on erässä kirjassaan mainittu. Kuinka ihminen voi suuttua siitä, kun pyydetään, kun ihminen tulee hädässään, että saisi Jumalalta avun elämäänsä. Suututaan siihen, kun sanotaan, että mene ja peseydy siellä Jordanin virrassa. Ylpeys. Ihmisen pahin viholliseksi sanotaan monta kertaa. Tämänkin miehen kohdalla loppujen lopuksi, vaikka hän oli arvostettu sotapäällikkö, sotasankari, oli sellainen kuin ylpeys. Se on yksi este. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa vielä tänäkin päivänä armonsa. Mutta Naemanin palvelijat menivät hänen luokseen ja sanoivat hänelle, isäni, jos profeetta olisi käskenyt sinun tehdä jotakin suuremmoista, etkö tekisi sitä? Kyllä ihminen on kumma, että kyllä se teoilla ottaisi mitä vaan. Tämäkin mies olisi vaikka mitä tehnyt varmaan, mutta
se, että mennä sinne Jordaniin, se oli niin paha paikka. Olisi voinut vaikka uhrata 100 tai 1000 lammasta, taikka myöhemmin, kun puu hän itse poltto uhreista ja teuras uhreista. Jos siellä olisi Naimanille sanottu, mene ja uhra näitä teuras ja poltto uhreja, hän olisi valmis ollut menemään. Mutta mennä nyt peseytymään Jordaniin, se on jotakin alistavaa mennä nyt sinne. Jumalalla on kuitenkin omat suunnitelmat ja omat toimintatavansa. Niin minun kuin sinunkin. Ja vieläpä omat aikataulunsakin meille. Jumalalla on parhaat ja Jumala puhuu, kenen kautta puhuu. Nyt hän puhui profeetta Elisan kautta. Saati sitten nyt, kun hän sanoi sinulle, mene ja peseydy ja puhdistaudu. Niin Naeman meni ja upottautui Jordaniin 7 kertaa Jumalan miehen sanan mukaan. Silloin hän puhdistui ja hänen lihansa tuli entiselleen pienen pojan lihan kaltaiseksi. Silloin hän puhdistui 7 kertaa sinne Jordaniin. Ja mä en tiedä mistä hän en löytänyt ajatuksia, kun koitin metsästää nyt tässä pienessä ajassa, että miksi hänen piti 7 kertaa sinne puhdistautua? Raamatussa puhutaan kyllä paljon 7 luvusta. Se on jopa täydellisyyden luku ja siihen löytyy vaikka monenlaisia ajatuksia. Ja mä en nyt sanokaan, että tämä olisi oikea vastaus, mitä mä sanon. Mulle tuli vain mieleen muutama asia tästä 7:stä. Miksi hänen piti 7 kertaa mennä? Yksi oli se ylpeys. Piti mennä sinne. Ylpeys. Toinen, ennakkoluulot. Kolmas oli ihmispelko. 4. tottelemattomuus. 5. asia, nautinnon halut. Nekin piti mennä niiden kanssa sinne Jordanin virtaan. 6. itsekkyydet. Ja vielä 7. kaikki siteet ja kahleet. Ihmisen täytyy mennä sinne Jordaniin, päästäkseen näistä asioista vapauteen. Niin ei mitään muuta lääkettä löydy. On vain tämä Jordanin virta, minne pitää mennä. Ihmisellä on niin vaikea, että pitää, kun kysytään taivaspaikasta, siitä, että ihminen saisi sielunsa pelastuksen, niin mennä Jeesuksen luokse, mennä sinne Jeesuksen lähteen luokse ja puhdistautua. Voi kuinka paljon helpompi olisi kaikkea muita. Joskus on ihmetelty, että minkä tähden näitä ihmeellisiä oppeja leviää niin kuin sieniä sateella, kuten Jehovan todistajien muuten. No on siksi, että ihmisen ei tarvitse tehdä parannusta. Hyvillä teolla, kun me muutamme omat ja teemme jotain hyviä tekoja, niin me pääsisimme. Mutta kun ihmisen täytyisi tehdä muutosta elämässä, mielenmuutosta ja ikään kuin ottaa Jeesus vastaan, niin se on ihmeellisen vaikea paikka. On vaikea ihmisen luopua ylpeydestä, ennakkoluuloista. Ihmispelkokin on siinä tottelemattomuudesta, nautinnon haluista, kuten tästä kuulimme jo tänään, itsekkyydestä ja niistä siteistä ja kahleista, mitkä sitoo. Mutta voi onnellinen ihminen, kun hän sinne Jordaniin menee ja kokee vapauden ja ilon. Tämä palvelija teki näin ja sitten hän meni Naiman meni sinne takaisin Elisan luokse ja toi hänelle, että lahjoja. Voi kuinka monta kertaa me haluaisimme lahjoa Jumalaa. Voi Jeesus, kun sä teet näin, niin mä oon valmis tekemään näin. Jos sä tähän vastaat, niin mä teen näin ja näin. Mutta Jumala ei ole mikään lahjausautomaatti. Hän antaa armosta sen, mitä antaa tänäkin päivänä. Jos se taivas aukeisi lahjojen perusteella tai varoilla, niin rikkaathan sinne menisi. Niillä olisi parhaat lahjat ja parhaat pankkitilit, millä ne taivaan ovet aukenisi, mutta kiitos Jumalalle. Se aukenee, kun menemme sinne Jordanin virtaan, sinne Jeesuksen armon mereen puhdistautumaan.
Elisa ei huolinut niitä, mutta palvelijasi, tämän Naiman sanoi, palvelijasi enää uhraa polttouhreja, eikä teuras uhreja muille jumalille kuin taivaan isälle. Siellä mekin saamme kokea tämän muutoksen, kun Jeesus saa tulla meidän elämäämme. Meidän ei tarvitse enää tänne maailmalle uhrata mitään. Ei millekään muille, mikä on elämässä jumalia meille. Monet ajattelee, että ei minua, että monet miehetkin sanoo näin, että mä oon itse oman elämäni kuningas ja herra. Ei sellaista ihmistä olekaan. Ihminen ei koskaan hallitse itse elämäänsä. Sitä hallitsee joku paholainen taikka Jeesus. Hän on jomman kumman talutuksessa. Hän ei itse hallitse koskaan omaa elämäänsä, vaikka luulisi, että hän hallitsee itse, tekee niin kuin haluaa. Hän ei huomaakaan, että hän on niin monessa paholaisen siteissä ja kahleissa ja talutusnuoressa. Mutta kiitos Jumala, niin kuin Paavali sanoi, että voi olla Kristuksen orja, mutta kuitenkin vapaa. Amen. Jumala haluaa vapauttaa synnin siteistä ja kahleista, palvelemaan elävää vapahtajaa Jeesusta. Omasta vapaaehtoisesta tahdosta saa palvella elävää Jeesusta. Ystäväni, tänään sinäkin, jos olet odottanut apua elämääsi, niin ei siinä tarvitse mitään muuta kuin hyppäät sinne Jordaniin. Sinne Jeesuksen armon mereen ja saat kokea. Taivas kuulee, taivas näkee ja taivas vastaa. Kiitos Jumalalle, että tänäänkin Jumalan pyhä henki haluaa ilmestyä, ystäväni, niin sinun kuin minunkin elämässä. Jumalan voima ei miksikään muuttunut, vaikka ajat muuttuu ja ihmiset muuttuu. Voi niitä aikoja, kun muistan nuoruudessa, kun oli niitä lauantai nuorten iltojakin, kun oli salit täynnä nuoria. Nykyään aika vähän nähdä, että nuoret olisivat siellä viettämässä hengellistä rukousiltaa tai etsimässä Jumalan kasvoja. Mutta Jumala ei ole muuttunut. Edelleen ihmisen sisäinen tarve saa tyydytyksen, kun hän menee sinne Jordanin virtaan. Edelleen sieltä löytyy vastaukset. Edelleen siellä saa kokea siinä hetkessä elämänsä todellisen vastauksen ja tyydytyksen. Jos sinä, ystäväni, olet sillä paikalla, että olet kyllä uskossa Jeesukseen, mutta tuntuu, että vain elämä ei jostain syystä tyydytä sinua, niin siellä tiedätkö, se vastaus ja tyydytys löytyy sieltä, kun menet Jeesuksen luokse. Mistään muualta ei elämään löydy tyydytyksiä, vaikka niitä joskus ajattelee, kun minä tämän saan, tai tuon pystyn hankkimaan tai omistamaan, niin mä saan elämälle tyydytykseni, voi vakuuttaa. Vähän aikaa se tyydytys on taas ihminen kaipaa jotain uutta ja lisää. Mutta on yksi, mikä tyydyttää, ja se on pyhän hengen kosketus, kun Jeesus koskettaa ihmisen sydämen maailmaa, sielun maailmaa, ja hän saa kokea pelastuksen iloa ja riemua, niin se tyydyttää ihmistä, vaikka olisi kuinka vaativa ihminen, niin se tyydyttää ihmisen sisäisiä tarpeita. Ja tämä synninspitaali, mikä nykypäivänä vaivaa ihmistä, niin ei siihen löydy kuin yksi puhdistava lääke. Kyllä paljon ihmisiä ohjattaisiin jonnekin psykiatrille tai jollekin tällaisille asioille. Ja ajatellaan, että kun me käymme näitä hoitoja ja muita lävitse, niin ihminen siitä sitten paranee. Ja nyt monesti puhutaan nykyään monista asioista, mikä Raamattu mainitsee synniksi, niin se on nykyään muutettu sairaudeksi. Ja siitä sairaudesta voidaan parantua jollakin ihmisten menetelmillä ja keinotekoisilla konsteilla, mutta Raamattu puhuu, että synnistä pääsee vapaaksi, kun Jeesus antaa anteeksi ja vapauttaa. Eikö ole ihmeellistä? Synnistä voi päästä vapauteen. Ei puhuta paranemisista, mutta vapaudesta. Kiitos Jumalalle. Tänäänkin, ystäväni, mä en pitkitä tätä puhetta tämän enempää.
menemme tässä rukouksiin ja täällä voimme palvella sielunhoidollisesti. Voi tulla tänne eteen tähän alttarille, voi tulla eteen, istun tuohon tuolelle. Täällä on veljeä ja siskoja. Minäkin Tiinan kanssa voimme palvella. Täällä on muitakin. Jos kaipaat tänään, että sinäkin saisit astua sinne Jordaniin, ystäväni, kokemaan sen ihmeellisen Pyhän Hengen kosketuksen ja voiman, niin mikään ei estä, paitsi jos sinulla on joku este. Se voi olla ylpeys, se voi olla ihmispelko, mikä tahansa. Jumalan puolelta ei ole esteitä, voin vakuuttaa sen. Esteet on aina ihmisen puolella, mitä Jumala haluaisi koskettaa ja antaa. Siellä on sitten kahvia ja makkaraa, mutta nehän on vasta sitten jälkimausteita sen jälkeen, kun ihminen saa kokea tätä sisäistä hyvinvointia. Siellä Johanneskin mainitsee, että rukoilen, että voisit hyvin niin kuin sielusikin voi hyvin. Puhutaan paljon, on puhuttu hyvinvointivaltiosta, nykyään puhutaan, että tämä ei ole enää Suomi hyvinvointivaltio, vaan tämä on pahoinvoiva valtio. Ja monet ajattelee, että se on siksi pahoinvoiva valtio, että me ollaan EU:ssa, siksi, että näiden monien työttömien tai eläkeläisten raha-asioita hoidetaan huonosti, tai siksi, että meillä on huono hallitus ja niin edespäin. Nekin voi osa syynä olla, mutta suurin syy pahoinvointiin on se, että ihmisen sielu voi pahasti, huonosti. Ja siihen löytyy vain yksi lääke. Se on täydellinen anteeksiantamus Jeesuksen verihaavoissa. Sieltä tulee hyvinvointi ihmisen elämään. Jeesuksen verihaavoista löytyy, ystäväni, sinunkin elämääsi hyvinvointi. Sitä ei saada, kuulkaa, vaikka kaikki pelaisi täysin sinun elämässä, että eläkkeet tulisi joka päivä sinne niin kuin pitää tilille. Apteekista ei tarvitsisi hakea lääkkeitä, että olisit niin terve. Ja olisi vaikka minkälaista palvelua, niin tiedätkö, se ei tuo sielun hyvinvointia, vaan sen tuo anteeksi antamuksen voima. Kiitos taivaan Isä siitä, että tänäänkin sinä haluat antaa täydellistä anteeksiantoa meidän sisäiselle ihmiselle, joka kaipaa sitä. Synnin spitalista, kiitos Jeesus, että se on ainut lääke. On sinun maahan vuotanut sovintoveresi, joka Golgatalla vuoti meidän syntiemme tähden. Kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin on mahdollisuus uppoutua sinne armon mereen, kokea se ihmeellinen puhdistava voima. Kiitos taivaan Isä, että tänäänkin me saamme jokaista ohjata itseämme ja toisiamme, Jeesus, sinun läheisyyteesi, sinun taivaallisen Isän kosketuksen valtapiirin. Kiitos Jeesus, että sinä haluat antaa meille ei vain hyviä asioita, vaan sinä haluat antaa parasta meille. Sinä haluat antaa kaikki meidän syntimme anteeksi, Jeesus, nimessäsi ja veressäsi. Onko sellaisia ystäviä, joita saamme tässä muistaa, niin voit kohottaa kätesi. Siellä on sisaria ja on veljiä. Kiitos Jeesus, että sinä tiedät meidän sydämen pyynnöt, avun huunnot, kaipaukset, odotukset ja tarpeemme. Kiitos Jeesus, että vain sinä voit ne yksin täyttää. Vaikka me kättä heiluttaisimme, kuten Elisalta odotettiin, ja laskisimme käsiämme toisen päälle, jolle sinä ilmestyni, mitään ei tapahdu. Mutta kiitos Jeesus, että me saamme odottaa sinulta kosketusta. Kosketusta ei ainoastaan tunne puolelle, vaan sinne sydämme ja sielun maailmaan, niin että saamme kokea vapautta ja iloa Pyhässä Hengessä, täydellistä anteeksi antoa, Jeesus, kalliissa nimessäsi tänäkin iltapäivänä. Päivän hetkessä. Kiitos Jeesus, että siunaat jokaista kuulijaa ja siunaat tämän jälkikokouksen, toisenkin kokouksen. Kiitos, että annat Pyhän Hengen läsnäoloja. Kiitos, että jos joku ei vielä sinua tunne, anna hänen saada kokea, Jeesus, tänä iltapäivän hetkenä, että hänenkin syntinsä on sovitettu Golgatan ristin puulla, että sinä huusit, se on täytetty siksi, että hänkin saisi astua siitä pelastuksen ovesta
sisälle ja kokea uudesti syntymisen ihmeen Jeesus nimessäsi. Aamen. Olkaa siunattuja. Jos kaipaat eseen rukousta, siihen on mahdollisuus.